yleinen muistutus siihen, mistä tässä pelikirjassa oli kyse, eli tämähän ei ole sinällään mikään vastuullisuusstandardi tai framework tai muu vastaava, vaan tämä on lähinnä prosessi, jonka tarkoituksena on auttaa yrityksiä hahmottamaan, mitä vastuullisuus heille tarkoittaa ja mitä sen ympärillä ehkä kannattaisi tehdä ja onko sieltä saatavissa kilpailuetua siihen omaan liiketoimintaan. Ja tätä prosessia viedään läpi ja ollaan siinä vaiheessa, että mikäli olette edenneet tämän prosessin mukaisesti, niin olette tunnistaneet hieman sitä, että mitä vastuullisuus siinä teidän yritystoiminnan kentässä tarkoittaa, minkälaisia vastuullisuusimpakteja teidän toiminnalla konkreettisesti on. Olette pystyneet toivon mukaan vähän miettimään, että miten vastuullisuus linkittyy teidän strategiaan ja ydinliiketoimintaan, ja nyt sitten tänään tässä käytössä vähän läpi sitä, että kuinka lähteä pohtimaan sitä, että minkälaisia vastuullisuustoimia tulisi ottaa. Ja vastuullisuustoimet voi olla sen tyyppisiä, kuten esimerkiksi omien vastuullisuusraamien tai kriteerien luomista, toimittajien auditointimallien, prosessien rakentamista, ehkä jonkinlaisten sertifikaattien pohtimista, tällaisia niin sanotusti perinteisempiä ja tärkeitä vastuullisuustoimia, mutta sitten toisaalta myöskin pyritään herättämään se ajatus, että mikäli PK-yrityksellä ei ole resursseja tämän tyyppisiin toimenpiteisiin, niin mitä ne voisivat olla osana sitä ihan normaalia liiketoiminnan kehittämistä, että pystyttäisiin ottaa niitä ensimmäisiä askeleita kohti sitä vastuullisuutta. Ja pyrin pitämään tuossa tuon chatin myöskin itselleni vähän näkyvissä. Haluan painottaa sitä, että jokainen pystyy tämän pelikirjan sisällön itse opiskelemaan ja lukemaan, eli tarkoitus on nimenomaan tukea tässä prosessissa ja vastata teidän kysymyksiin. Eli jos teillä on mitä tahansa kysymyksiä tässä matkan varrella, niin kirjoittakaa vaan tonne ja pyritään pitämään tämä semmoisena myös keskustelemana, mikäli niitä kysymyksiä on, mutta erityisesti lopuksi voidaan sitten tietysti käydä niitä pohdintoja läpi. Ja tässä lyhyesti vielä tämä webinaarisarjan eteneminen, eli meillä on nyt sitten vielä toukokuussa ja kesäkuussa yhdet jaksot, ja toivon mukaan pystytte tässä jaksojen välissä tekemään yrityksen sisäisesti työtä näiden asioiden kehittämiseksi ja läpikäymiseksi, ja ehkä sitten se loppuvuosi voisi olla näiden asioiden jalkauttamista siellä organisaatiossa. Lyhyenä muistutuksena, mitä meillä on pohjalla. Meillä on pohjalla vähän muutakin, mutta erityisesti se olennaisuusanalyysi, eli ollaan pyritty tunnistamaan ne keskeisimmät vastuullisuuden impaktialueet ja osa-alueet, joita meidän liiketoiminnassa on, jollain lailla arvioimaan niiden olennaisuutta suhteessa arvoon liiketoiminnalle ja arvoon asiakkaalle. Sieltä pohjalta vähän pohdittu sitä, että mikä se meidän yrityksen missio ja visio on, miten se liittyy vastuullisuuteen. Ollaan pyritty vähän asettamaan sitä vastuullisuuden kunnianhimon tasoa, kuinka vastuullisia tai kuinka vähän vastuuttomia halutaan liiketoiminnassamme olla, mikä on milläkin osa-alueella se meidän kunnianhimon taso ympäristövastuun, sosiaalisen vastuun ja taloudellisen vastuun näkökulmista. Ja sitten viime kerran periaatteessa se keskeisin asia oli se, että tehtäisiin niitä lopullisia päätöksiä, että mitkä on meidän strategisia pääfokusalueita tuolla meidän liiketoiminnassa, mihinkä me sitten oikeasti panostetaan tuossa liiketoiminnassa ja vastuullisuuden kehittämisessä, mitkä olisi ne 3 keskeisintä osa-aluetta sen suhteen. Ja nyt sitten kun lähdetään puhumaan näistä konkreettista vastuullisuustoimenpiteistä, niin lähdetään pohtimaan niitä kiteytettyjä 3 keskeisintä strategista fokusaluetta, mitä niiden osalta nyt sitten pitäisi konkreettisesti tehdä. Me tiedetään, että siellä on kauhea määrä muutakin, mitä varmaan olisi hyvä tehdä, mutta samaan aikaan mä uskon ja luulen, ja näin ainakin on käynyt, kun yritysten kanssa näitä on sparrattu, että vaikka vain näistä 3 pääalueestakin lähdetään sitten niitä konkreettisia toimenpiteitä listaamaan, niin niitäkin toimenpiteitä tulee olemaan niin paljon,
että sieltä on pakko tehdä valintaa. Sieltä on pakko tehdä priorisointia ja todeta, että nämä on ne asiat, mitkä realistisesti pystytään esimerkiksi tämän vuoden aikana sitten viemään loppuun. Ja nuo loput on ensi vuoden asioita ja sitten siellä on niitä asioita, jotka on ehkä sen vuoden 2025 asioita. Pelkästään niiden strategisten pääfokusalueiden näkökulmasta. Taas paljon liittyy siihen, että kuinka suurella prioriteetilla se vastuullisuus on, tai se kuinka korkealla se kunnianhimotaso sen vastuullisuuden osalta sitten, sen tekemisen osalta on. Yksi, minkä mä heti haluan tähän sanoa oikeastaan alkuun, että nyt kun on sparrannut tätä useiden firmojen kanssa, tätä prosessia tähän saakka, niin on huomannut, että suurimmalla osalla vielä tässäkin kohtaa, kun aletaan listaa näitä konkreettisia toimenpiteitä, niin on edelleen hieman jäsentymättä se, että mitä vastuullisuus meille tarkoittaa. Ja meillä ei itse asiassa tässä pelikirjassa ole mitään semmoista yksittäistä kanvasta sen asian kiteyttämiseksi. Me pyritään hakemaan ikään kuin niitä, kun me ymmärretään, että vastuullisuus on todella laaja alue, pyritään vaan kiteyttämään sieltä niitä asioita, joihin me keskitytään vastuullisuudessa. Mutta tosi monelle yritykselle, kun vaikka niitä strategisia päätöksiä ollaan tehty ja sitten lähdetään listaamaan toimenpiteitä, niin silti se toimenpiteiden listaaminenkin on osittain semmoista brainstormingia, jossa edelleen pyritään hahmottamaan, että mitä kaikkea tämä vastuullisuus meille on tai mitä kaikkea me vastuullisuuden kanssa voitaisiin tehdä. Ja tämän takia ehkä yksi duuni, mikä todennäköisesti aika monen konkreettisena yhteenä toimenpiteenä täytyisi nimenomaan olla, on hahmottaa se, jollain lailla kiteyttää se sellaisen jalkautettavaan muotoon, että mitä vastuullisuus meidän yritykselle tarkoittaa. Tämä on semmoinen, mikä mulle on tullut vastaan nimenomaan näissä yritysten sparrausten kanssa, koska sitten se seuraava vaihe on se, että tämä pitäisi alkaa jalkauttaa henkilöstölle ja kertoa, että miksi me tehdään kaikkia näitä toimenpiteitä ja näin poispäin. Sen sijaan, että me kaadetaan semmoinen iso lasti erilaisia toimenpiteitä meidän organisaation niskaan, niin vähän samalla tavalla kuin strategian kehitystoimien jalkauttaminen, niin meidän pitää vähän kertoa sitä, että mihin me ollaan matkalla ja mitä me ollaan, mikä on meidän yrityksen identiteetti. Vähän vastaavalla tavalla voisi olla hyvä määritellä sitä, että meidän yrityksen vastuullisuus on näitä asioita. Ja tätä meille tarkoittaa olla vastuullinen yritys ensisijaisesti. Koska se alkaa sitten jollain lailla määrittelemään, tekee sitä merkitykselliseksi niitä kaikkia toimenpiteitä, mitä tässä sitten lähdetään viemään eteenpäin. Tämä tällaisena yhtenä huomiona, eli vähän samalla lailla, jos yrityksellä on joku mission statement lanseerattuna, niin ehkä voisi olla myöskin tällainen vastuullisuusstatement olemassa siitä, että mitä vastuullisuus meille on. Mutta nyt kun me lähdetään miettimään näitä toimenpiteitä, niin tässä on periaatteessa nostettu 2 eri kulmaa siihen, että kuinka lähdetään näitä toimenpiteitä pohtimaan. Me startataan näistä 3 strategisesta fokusalueesta, tai on niitä sitten 2 tai 4 teillä, mutta niistä päätetyistä strategista fokusalueista. Sen jälkeen meillä on tavallaan 2 trackia. Toinen on, ja nämä molemmat löytyy itse asiassa Jarkko Leväsen, joka oli meillä tutkijana mukana tässä hankkeessa, hänen julkaisuistaan, sitä ei ole itse asiassa referoitu kyseistä julkaisua ihan suoranaisesti tässä materiaaleissa, koska me ollaan otettu myös vähän vapauksia sen akateemisen frameworkin osalta, tehdäksemme siitä ehkä tällainen kaupan alle sopivampi kautta vähän vapaammin ymmärrettävä, mutta sieltä niin kuin tietystä akateemisista tutkimuksista muokattu malli, jossa lähdetään katsomaan 2 suunnasta. Toinen on se, että arvioidaan, mitä me myydään, mitä toimenpiteitä meidän pitää tehdä sen suhteen, mitä me myymme, mitkä on ne tavarat, mitä me myydään, mitkä on ne palvelut, mitä me myydään, mitä toimenpiteitä meidän pitää tehdä sen osalta, että kuinka me myymme, kuinka me toimimme, ja sitten kuinka me sisäisesti yrityksessä toimimme. Anteeksi, sanoinko mä äsken oikein? Eli mitä me myymme, kuinka me myymme, minkälaista markkinointia me teemme ja kuinka me toimimme, minkälaisia meidän sisäiset operatiiviset toiminnot ovat.
Eli tässä 3 aluetta. Tosi useinhan vastuullisuustoimet, ja varsinkin jos puhutaan jostain sertifikaateista tai muista, niin liittyy siihen, että mitä me myydään ja minkälainen se myytävän tuotteen tuotantoketju on ollut. Ja ihan aiheellisesti näin, koska siellä on ne keskeisimmät impaktit, vastuullisuusimpaktit syntyy siitä, että mitä me myymme. Mutta tosi oleellista on kaupan alalla myöskin miettiä sitä, että kuinka me myymme, minkälaista kulutuskulttuuria me tuetaan ja edistetään ja minkälaisia tarpeita me ihmisissä herätetään ja näin poispäin. Opetaanko me asiakkaita huoltamaan tuotteitaan, tekemään parempia valintoja ja näin poispäin. Ja sitten se, että kuinka toimitaan, niin jos nyt puhutaan vaikka erityisesti digitaalista kaupasta, niin se, että kuinka me toimitaan sisäisesti, niin voi olla, että siellä ne suoranaiset impaktit ainakin ympäristön näkökulmasta voi olla merkittävästi pienempiä kuin näillä 2 muulla osa-alueella, mutta sitten esimerkiksi sosiaalinen vastuullisuus työntekijöiden ja muun osalta niin on tietysti tärkeää. Sitten tämä toinen träkki, toinen dimensio, jonka näkökulmasta näitä asioita olisi hyvä pohtia, on tämä triple bottom line, josta ollaan puhuttu jo aikaisemminkin, eli ympäristön näkökulma, sosiaalinen näkökulma ja taloudellinen näkökulma. Ja tämän kautta lähdettäisiin pohtimaan. Nythän voi olla, ja on tosi tyypillistä, että nämä strategiset fokusalueet on jo itsessään tehneet valintoja näiden osalta. Eli sanotaan, että meillä on yhtenä strategisena fokusalueena vaikkapa se, että meidän täytyy auditoida paremmin meidän toimittajat sen arvoketjun alkupään osalta, että siellä asiat on tehty niin kuin kuuluu tehdä. Eli sehän tavallaan suoraan se koko fokusalue menee tämän, mitä me myymme alle. Eli panostaan siihen, mitä me myydään. Mutta totta kai se on hyvä katsoa näiden dimensioiden kautta, koska totta kai se auditointiprosessi vaatii sisäisiä toimintatapoja, how we operate, miten me toimitaan, minkälaisia prosesseja meillä on, miten ne prosessit on jalkautettu, osaako kaikki ihmiset hoitaa niitä prosesseja, toteutuuko ne ihan konkreettisesti. Ja sitten toisaalta, miten me myydään, how we sell, tuodaanko me se läpinäkyväksi, mitä me tehdään siellä meidän toimittajien kanssa. Ollaanko me rehellisiä niistä meidän arvoketjuista, jotka me ollaan auditoitu ja mitä me ollaan sieltä vaadittu. Ollaanko me rehellisiä, läpinäkyviä ja tuodaanko me ne ymmärrettäviksi esimerkiksi. Ja vastaavasti voisi olla, että jos ajatellaan sitä, että mitä me myydään, jos me nyt vaikka todetaan, että me halutaan erityisesti panostaa siihen, että ikään kuin uusien tuotteiden sijaan me autetaan ihmisiä, vaikka jonkun harmaan, tosi paljon käytän varmaan tälläkin kertaa paljon outdooria esimerkkinä, koska on monen outdoor-yhtiön kanssa näitä asioita pohtinut ja sparrannut, eli jos vaikka halutaan kääntää meidän toimintaa siitä, että markkinoidaan uuden värisiä kalvotakkeja, uuden sesongin uuden värisiä kalvotakkeja, niin käännetään sitä siihen, että autaan ihmisiä menee sinne luontoon ja voimaan siellä hyvin ja viihtymään ja saamaan voimaa siitä luonnosta, niin se on valinta siinä, että miten me myymme, mutta totta kai se varmaan myöskin heijastuu siihen, että miten meidän firmassa sisäisesti pitää toimia, miten me järjestetään meidän tuotepeliä, kampanjapeliä ja kaikkea muuta vastaavaa, mutta myöskin sitten se on varmasti valintoja siinä, että mitä me myymme. Rakennetaanko me sitten vahvemmin tämmöisiä sesonkia kestäviä kapsulemallistoja ja näin poispäin. Eli siinä mielessä vaikka tuntuisi siltä, että tämä valintahan on tehty jo siinä strategisen fokusalueen määritelmässä, että se on jotain näistä 3 asiasta molemmissa näissä ulottuvuuksissa, niin on hyvä ehkä pohtia ne läpi vielä näiden ulottuvuuksien kautta. Sinällään näiden ulottuvuuksien ei tarvitse ohjata sitä prosessia ja keskustelua. Tähän ensisijaisesti on tarkoitus olla vain työkalu ryhmälle keskustella ja pohtia niitä toimenpiteitä. Mutta varsinkin siinä kohtaa, kun tunnutaan, että mennään jo vähän tavallaan, tullaan tien päähän eikä keksitä muuta, niin tämä on tapa pyrkiä löytämään niitä ulottuvuuksia, ettei unohdeta asioita tai ei katsota ohi joidenkin tiettyjen asioiden. Ja ei puhuta mittaamista sen enempää, mutta todettakoon, että kun lähdetään näitä toimenpiteitä määrittelemään, niin on tärkeää pyrkiä määrittelemään ne myös sit nyt konkreettisesti. On helppoa tehdä semmoista brainstormingia kaikista asioista, mitä voisi tehdä, mutta
oleellista olisi tehdä päätöksiä siitä, että mitä me konkreettisesti tehdään, kuka vastaa siitä tekemistä, mihin mennessä on tehty, miten me voidaan mitata sen tekemisen impaktia ja tuloksellisuutta ja mikä on se meidän tavoite sen toimenpiteen tulosten osalta. Eli viedä nämä konkretiaan. Ja koska tämä on lopulta tämä on nyt vaan teidän ryhmän sisäistä keskustelua siitä, että mitä asioita voidaan tehdä, niin mä luulen, että sitä kautta myös väistämättä tämä webinaari jää aavistuksen muita lyhyemmäksi, koska niitä vastauksia ei voi antaa tässä, mutta mä haluan herättää muutamia ajatuksia siitä, että mitä se esimerkiksi voisi olla, jotta nämä konkretisoituu nämä eri dimensiot. Eli jos me puhutaan siitä, että mitä me myydään, niin siellä erityisesti voisi pohtia ensinnäkin sitä tuotevalikoimaa. Pitääkö meidän kuratoida sitä jotenkin paremmin? Onko kuratointi se oikea tapa meidän viedä sitä eteenpäin? Tai pitäisikö meidän priorisoida, fokusoida joihinkin tuotteisiin erityisesti, ohjata ostamista niihin? Pitäisikö meidän kehittää meidän tuotevalikoimaa vastuullisuuden näkökulmasta johonkin suuntaan? Nämä voi olla sellaisia hyvin tyypillisiä valintoja siellä. Sitten toisaalta tämä voi olla toimittajien ohjaamista, mitä me vaaditaan meidän toimittajilta. Vaaditaanko me niiltä enemmän läpinäkyvyyttä, valitaanko me niiltä enemmän vastuullisia valintoja, sisältöjä, kestävyyttä tuotteisiin tai jotain muuta vastaavaa. Sitten asiakasymmärrys osana tätä, mitä me myydään, olisi myös tärkeää. Me tavallaan todella usein, kun puhutaan vaikka tuotelähtöistä firmasta, joka fokusoi näihin asioihin tosi paljon, niihin tuotteisiin, niin tuotelähtöisessä firmassa erityisen usein unohtuu se asiakasymmärryksen hakeminen, eli ymmärrys siitä, että mitä asiakkaat todellisuudessa hakee, mitä he toivovat saavansa, mikä vastaisi heidän odotuksia ja tarpeita. Ja siellä asiakasymmärryksen lisääminen siitä, että meillä on tarkoituksenmukaisia tuotteita, ne voisi olla tosi relevanttia. Esimerkkinä on sparannut yhden yhtiön kanssa, joka myy tämmöistä hyvin perusmassa päivittäistavaratuotteita. Otan esimerkiksi, tämä ei ole heidän tuote, mutta otan esimerkiksi vaikkapa porakone. Niin sen osalta mun mielestä oli mielenkiintoista pohdintaa siitä, että jos me myydään porakoneita, niin mikä on alilaatua ja mikä on ylilaatua. Eli tavallaan siellä on monta eri näkökulmaa. Jos me myydään omakotitaloasujalle porakonetta, tämmöiselle DIY-isukille tai äitille, porakonetta ja ajatellaan, että hän nyt sitten seuraavan 10 vuoden aikana käyttää sitä porakonetta, ehkä niin kuin oikeasti käyttää sillä, että se on käynnissä, niin ehkä sen 10 tunnin ajan sen seuraavan 10 vuoden aikana. Voisin kuvitella, että kauhean moni ihan perusomakotitaloasuja ei välttämättä kauheasti sen kauempaa käytä. Niin onko vastuullista tuottaa sellaista ylilaatua, mikä esimerkiksi, jos ajatellaan, että joku ammattilainen käyttää 5 tuntia päivässä 5 vuoden ajan sitä tuotetta, niin tarvitseeko se ikään kansalainen niin sanotusti tällaista tuotetta? Onko se ylilaatua? Eli mikä on vastuullista? Ja sitten täytyy myöskin ymmärtää se, että sosiaalisen tämmöisen inklusiivisuuden näkökulmasta kaikki tuotteet ei vaan voi olla älyttömän kalliit. Me tarvitaan semmoista keskihintaista tai edullista tuotetta, jotta me mahdollistetaan sosiaalisesta näkökulmasta riittävän monille mahdollisuus käyttää tiettyjä tuotteita. Että nämä ei ole yksulotteisia nämä asiat ja sen kautta ehkä just tämmöinen asiakasymmärrys tuotteiden sopivuudesta ja tarkoituksenmukaisuudesta siihen käyttötarpeeseensa voi olla ihan relevantteja keskusteluita. Mutta sitten tuossa on vielä nostettuna tämä Develop Offerings Through Lifecycle Support, eli miten me sitten mahdollistaa se, että kun onkin se ihminen, joka käyttääkin sitä porakonetta sitten paljon enemmän kuin tämmöinen keskimääräinen käyttäjä, vaikka periaatteessa hän segmentoituu ja osti tiettyä tuotetta, niin jos se tarvitsee huoltoa, niin tarjotaanko me sitä huoltoa, saadaanko me
niitä hiiliä sinne vaihdettua siihen porakoneeseen esimerkiksi ja tarjotaanko me se tuki sit sinne myöskin 5 vuoden päästä siihen tuotteeseen. Tai tarjotaanko me ylipäänsä tämmöisiä huoltotuotteita, joilla voi hoitaa, vahata sitä omaa vahakangastakkia tai muuta vastaavaa. No sitten konkreettisia toimenpiteitä siitä, että mitä myydään, niin täällä nyt ensimmäinen on varmaan hyvin tämmöinen tyypillinen tämän osalta on se, että miten me autetaan ihmisiä ymmärtämään ensinnäkin se, minkälaisia impakteja tietyillä ostoksilla tai valinnoilla on. Tämä on ehkä vähän haastava, koska aika harva meistä sit oikeasti tällä hetkellä ja tämän hetken mittareilla oikeasti pystyy ymmärtämään niitä todellisia impakteja niistä omista valinnoistaan. Mutta sitten ehkä vielä konkreettisempi, miten autetaan ihmisiä tekemään parempia valintoja. Se on ehkä helpommin ymmärrettävä, miten mä saan enemmän käyttöaikaa tai näin poispäin. Varmaan monia esimerkkejä, mutta taitaa ainakin esimerkiksi Asketilla olla vaatteissa hyvin mun mielestä kivalla tavalla, että siellä on määritelty, että kuinka monta pesua tämä keskimäärin vaikkapa kestää tämä tuote tämän elinkaarensa aikana. Se tekee sitten konkreettisen ihmiselle. No sitten, kuten tuossa jo vähän, niin ja ehkä tähän samaan asiaan vielä liittyy toi, että offer transparency and honest content. Ollaanko me läpinäkyviä siinä, että minkälaisia meidän tuotteet on? Annetaanko me niistä avoimesti tietoa ulospäin? No sitten oli tämä promote usage instead of new items, eli nimenomaan tämä esimerkki tästä uuden sesonkin värin kalvotakista, vai puhutaanko me enemmänkin siitä, että miten me autetaan ihmistä sitten sinne luontoon, ja sitä kautta syntyy tarkoituksenmukaisia tarpeita, eli pyritään sen sijaan, että luotaisiin tarpeita, niin annetaan niiden aktiviteettien luoda ne tarkoituksenmukaiset tarpeet, esimerkiksi näin. Tämä on haastava kohta, koska silloin kun me ollaan kaupan alalla ja pyritään tietysti kasvamaan, niin meidän keskeisin tehtävä siellä markkinoinnin päässä on luoda niitä tarpeita tyypillisesti. Siinä, että kuinka myydään, voitaisiko me tarjota siellä jotain konsultatiivisia palveluita, voidaanko me auttaa ihmisiä tekemään oikeita ratkaisuja, ostaa niitä tarkoituksenmukaisia tuotteita, ihan konkreettisesti ihmistyöllä, auttamalla ihmisiä, on se sitten myymälässä tai jollain tavalla konsultatiivisesti sitten verkossa. Eikä tämmöisenä vähän pienempänä nuanssina, mutta haluttiin laittaa myöskin joku tämmöinen sosiaalisen näkökulman asia tänne, eli tuolla on myöskin osamaksut esimerkiksi mainittuna, eli jos tarjotaan osamaksupalveluita, niin huomioidaanko me niiden osalta vastuullisuus. Me voidaan ajaa asiakkaita tavallaan huonoihin luottokierteisiin tietynlaisen toiminnan kautta, mutta sitten toisaalta myöskin se, että me tarjotaan mahdollisuutta osamaksuun, niin se voi lisätä tämmöistä inklusiivisuutta, eli mahdollisuutta asiakkaiden ostaa niitä tuotteita, mahdollisuutta, jota heillä ei mahdollisesti jostain muusta syystä olisi. Et sekään ei ole välttämättä tarkoituksenmukaista ajaa asiakasta tekemään huonompia valintoja ja sitten ehkä pitkässä aikajänteessä tekemään isompi lasku itselleen, kuin me tarjottaisiin sitten se mahdollisuus siihen osamaksuun esimerkiksi. Mutta ehkä yksi pohdinnan paikka. Konkreettisia toimenpiteitä siitä, miten toimitaan. Tämä nyt selkeästi jakaantuu tämmöiseen meidän tavallaan niin kuin sisäisten prosessien ympäristöimpaktiin. Se on se yksi osapuoli tässä, että energialähteet, kierrätetyt materiaalit pakkauksessa, kaikki tämän tyyppinen. Ja sitten toisaalta tämä on hyvin paljon myöskin sitä oman liiketoiminnan sosiaalista vastuuta meidän työntekijöistä, ehkä meidän alihankintaketjun, no ei itse asiassa tämän otsikon alla niinkään, mutta meidän niin kuin sisäisistä toimintamalleista sosiaalisen vastuullisuuden ja tämmöisen sosiaalisen yhdenvertaisuuden näkökulmasta. Se voi esimerkiksi tarkoittaa tietysti työterveyttä ja turvallisuutta, tasavertaisia rekrymahdollisuuksia tai tasavertaisia kehittymismahdollisuuksia yhtiön sisällä. Tämä niin tasavertaiset rekrymahdollisuudet on semmoinen, mikä on varsinkin vähän pienemmässä firmassa ehkä haastava jotenkin
nähdä tai mä itse olen ehkä joutunut vähän sen käymään semmoista sisäistä keskustelua siitä ymmärtääkseni, mitä tämä pitäisi tarkoittaa, koska varsinkin tässä takavuosina digitaalisen kaupan osaaminen, sitä on ollut hyvin rajatusti. Ja kun sä oot lähtenyt miettimään rekryä, niin sä oot lähtenyt miettimään, että mistä mä saisin sen parhaan tyypin tekemään näitä asioita, jolloin se paras osaaminen näihin juttuihin. Jolloin sä lähdet miettimään sen sun oman verkoston kautta, että mistä sä tunnistat ne top-tekijät ja kuinka sä saisit sieltä sen jonkun top-tekijän rekrytoitua itsellesi. Ja tämä on ollut hyvin helposti semmoinen niin kuin mindset siinä tekemisessä. Ja tähän tietysti luo meille semmoista kuplaa. Silloin mennään tähän hyvä veli, hyvä sisko menetelmään, että lähdetään oman sosiaalisen piirin sisältä ikään kuin tekemään niitä rekryjä. Ja ehkä tässä niin kuin, se on tosi luonnollista, koska sä haluat löytää ne parhaat talentit siihen sun omaan toimintaan, jos sä tunnet ne ja tunnistat ne, niin sä pyrit menemään niiden perään. Mutta ehkä hyvä lähtökohta on se, että avataan aina se mahdollisuus sen sijaan, että tehdään se rekry ikään kuin ei avoimesti, niin avataan se mahdollisuus sille, että niitä hyviä hakijoita tulee myöskin muualta, myös avoimien rekrypolkujen kautta. Ja ehkä annetaan myös tasavertaisesti mahdollisuus omasta organisaatiosta ihmisten nousta sille tasalle. Ja jos nämä aspektit, nyt mä en puhu näistä erikseen näistä ympäristövastuun, sosiaalisen vastuun ja taloudellisen vastuun näkökulmista, koska niistä ollaan puhuttu jo siellä ihan ensimmäisessä jaksossa, ja ne on helposti intuitiivisesti kaikille ymmärrettäviä, mutta tässä on vielä tämmöinen yksi malli, jossa nämä on pistetty 2 eri ulottuvuudeksi, ja ei ole tarpeellista lähteä tekemään tätä toimenpidesuunnittelua tämmöisen matriisin kautta, mutta tämä ehkä auttaa vähän hahmottaa myöskin sitä, että on aika luonnollista nähdä, että mitä me myydään, eli meidän arvoketjun alkupää, meidän tuotantoketju ympäristövastuina, materiaalihankinnan, logistiikan ja kaiken muun osalta, mutta sitten toisaalta sosiaalisina vastuina työntekijäoloista ja tämän tyyppistä asioista. Samoin on suhteellisen luonnollista nähdä, niin kuin äsken vähän puhuttiin, nämä meidän sisäiset toimintamallit jakaantuneina sen toiminnan ympäristöimpakteihin ja sitten toisaalta siihen, mikä on hyvä työnantaja, mikä on oikeudenmukainen työnantaja. Mutta sitten kun me mietitään että miten me myymme, minkälaista meidän markkinointi on, minkälaista meidän myyntiaktiviteetit on, niin mäkin puhuin hyvin pitkälle siitä, että miten me pyritään kehittämään ympäristönäkökulmasta vastuullisempaa kuluttamista. Ja se varmasti on jälleen kerran se tärkein osa-alue, mutta on hyvä muistaa myös tuo sosiaalinen aspekti siellä, mihin vähän ehkä viitattiin nyt tuolla osamaksuasialla. Mutta se, että miten me myydään, niin minkälaista sosiaalisia impakteja se aiheuttaa. Luodaanko me turhia tarpeita ihmisille tai jos me myydään luksustuotteita, niin millä tavalla ne erottelee ihmisiä, miten eroaa ne mahdollisuudet nauttia sun tuotteista eri sosioekonomisissa luokissa ja näin poispäin. Eli tämä sosiaalinen aspekti voi olla ihan mielenkiintoinen asia pohtia osana siinä, että miten me myymme, minkälaista kulutuskulttuuria tavallaan viestimme. Tässä on muutamia tämmöisiä do's and don'ts, ja tästä mä oikeastaan haluan nostaa lähinnä vain ton, että nämä sustainably related actions ei pitäisi olla, nämä vastuullisuustoimet eivät pitäisi olla ainoastaan tämmöisiä niin kuin erillisiä, irrallisia, siiloutuneita asioita, joista tehdään oma vastuullisuushanke, vaan tässä kohtaa olisi tosi hyvä pohtia sitä, että mitenkä me voitaisiin tuoda nämä vastuullisuustoimenpiteet siten, että ne menisivät siinä samassa jonossa, samassa
hallinta- ja johtamisjärjestelmämallissa strategisten muiden kehityshankkeiden mukana. Ja että ne ei olisi välttämättä ylipäänsä täysin irrallisia asioita. Ja sen on huomannut myös tässä, kun monien firmojen kanssa taas sparrannut, että kun näitä nyt on määritelty näitä vastuullisuustoimenpiteitä, niin siellä on kaksi asiaa. Toinen on se, että niitä tulee paljon ja tulee se iso huoli, että miten nämä nyt jalkautaan, miten nämä voidaan kaataa sinne organisaatioon, mikä näiden oma niin kuin tämmöinen projektimalli pitäisi olla, jolloin se jalkauttaminen tulee olemaan haastavaa. Kaikilla on jo muutenkin valmiiksi duunia ja sitten yhtäkkiä meillä on tämmöinen iso vastuullisuusprojekti ja tämä kaikki pitäisi tehdä. Mutta sitten siinä on toinen näkökulma on se, että kun näitä asioita pohditaan, niin, ja varsinkin kun niitä pohditaan tämmöistä näkökulmasta, ei mistään sertifikaattinäkökulmasta tai muusta, vaan nimenomaan tämmöistä niin kuin business-näkökulmasta, niin sinne tulee paljon asioita, jos niin itse kun katsoo sivusta, niin joutuu vähän kyseenalaistamaan, että onko toi itse asiassa vastuullisuuskysymys. Että nyt puhutte tuolla vaikka tästä niin kuin asiakasymmärryksen lisäämisestä ja yhteisön luomisesta. Ja siihen liittyy vastuullisuusaspekteja, mutta se on itse asiassa paljon isompi strateginen valinta lähteä rakentamaan jotain yhteisöllisyyttä ja asiakasymmärrystä. Niiden kautta saadaan tiettyjä vastuullisuushyötyjä ulos, mutta se on itse asiassa liiketoiminnan kehityshanke lisätä asiakasymmärrystä tai luoda parempaa yhteisöllisyyttä meidän asiakkaille. Toisaalta tämä on ihan hyvä asia. Siinä on oltava vaan itselleen rehellinen, että nyt meni vähän tavallaan puurot ja vellit sekaisin ja nyt me ollaan tekemässä asioita, jotka ei ole ehkä ihan niin suoraan niitä vastuullisuusasioita, mitä pitäisi myös tehdä. Eli ei saa fokusoida kaikkea panosta pelkästään sinne, mutta se on tavallaan hyvä, että me voidaan tunnistaa asioita, joita pitää tehdä liiketoiminnan kehittämiseksi. Ja niistä tulee hyötyä myös vastuullisuusimpaktien kautta. Ja niiden ei tarvitse olla 100% ja puhtaasti vain vastuullisuuteen liittyviä. Silloin ne on helppo viedä sinne strategisiin hankkeisiin. Ja ehkä olisi hyvä pohtia, että minkälainen teidän firman strategiaprosessi on. Toivottavasti teillä on sellainen, toivottavasti teillä on jonkinlainen visio, mihin te haluatte mennä, mikä on teidän yrityksen tavoite. Toivottavasti teillä on jonkinlainen strategia kiteytetty, että tätä me halutaan olla 5 vuoden päästä ja näillä menestystekijöillä me siihen päästään. Ja toivottavasti tämä päivitetään kerran vuodessa ja toivottavasti niistä syntyy semmoisia strategisia kehityshankkeita, että teillä on rajattu pieni määrä 3-5 tai 3-7, niistä kerralla käynnissä ehkä 2-4 strategista kehityshanketta, joiden tehtävä on vahvistaa jotain niistä menestystekijöistä, joilla te visioon pääsette. Ja kun teillä on tämmöiset strategiset kehityshankkeet, tapa seurata niitä hallitustasolla, tapa seurata niitä johtoryhmätasolla sekä tapa ja vastuutus viedä niitä operatiivisesti liiketoiminnassa eteenpäin. Niin silloin, toivon mukaan teillä on näin, jos ei, niin sitä kannattaa ehdottomasti pohtia. Niin näiden vastuullisuustoimenpiteiden integroiminen tänne strategisiin kehityshankkeisiin niin olisi tosi tärkeää ja mielenkiintoista, koska silloin se menee osaksi teidän normaalin liiketoiminnan kehityksen putkea. Ja tätä mä jollain tavalla pohtisin siinä työssä, mitä te teette. Kuinka viedä ne toimenpiteet sinne normaaliin strategiseen kehitykseen. Jees. Täältä löytyy, voitte katsella Varustelekan kommentit tästä, että jos vielä haette vähän sitä, että mitä tarkoittaa tämä what we sell, how we sell and how we operate, mitä myydään, miten myydään, kuinka toimitaan, niin tässä on esimerkiksi Varustelekan esimerkki, jossa he ovat kertoneet, mitä he tekevät tämän asian osalta. Ja Varustelekalla on monta niin kuin eri näkökulmaa, että he aidosti ovat miettineet näistä eri näkökulmista näitä asioita, niin on ihan oikein hyvä esimerkki tähän. Ehkä Varustelekasta semmoinen yksi mainonarvoinen asia on tavallaan se sanottaminen. He ovat selkeästi sanottaneet, mitä heille tarkoittaa vastuullisuus. Hehän puhuvat vastuuttomuusstrategiasta ja se on heille tärkeää, että se on heidän omalla kielellä, puhutaan siitä. Eli tavallaan lähdetään siitä, että kaikki liiketoiminta on vastuutonta. Tavallaan, että meillä on
negatiivisia vastuullisuusimpakteja kaikkialla. Ja me voidaan ehkä pyrkiä vähentämään niitä, mutta koskaan meistä ei tule vastuullisia, siksi olisi viherpesua puhua vastuullisuusteoista, vaan kyse on vastuuttomuuden vähentämisestä tai minimoinnista siinä määrin, kun siihen kyetään. Ja tämä tavallaan heillä määrittelee sitä, että mitä vastuullisuus heille tarkoittaa. Niin kuin aikaisemmin jo totesin, niin olisi tärkeää, että olisi jollain tavalla avattuna se, että mitä vastuullisuus meidän liiketoiminnassamme on. Tässä on tämmöinen yksi esimerkki tämmöistä inkrementaalisesta kehityksestä, miten tehdä pieniä toimenpiteitä, pieniä muutoksia liiketoiminnassa ja lähteä sen kautta näiden toimenpiteiden kautta muuttamaan liiketoimintamallia johonkin suuntaan ja hakeen sellaista mallia, jossa saadaan arvoa sekä liiketoiminnalle että taloudellisesta näkökulmasta kuin myös sosiaalisen ja ympäristövastuullisuuksien näkökulmasta. Tähän voitte tutustua tarkemmin, ei lähdetä sitä tässä sen enempää käymään, mutta tämmöinen mielenkiintoinen ajatus siitä, että voidaan myös inkrementaalisesti lähteä testaamaan, että minkälaisilla toimenpiteillä saadaan minkäkinlaisia vaikutuksia ja impakteja aikaan. Mutta tämän pohjalta, tämän tyyppisten pohdintojen pohjalta me päädytään sitten tähän varsinaiseen työkaluun tässä kappaleessa, eli näiden konkreettisten toimenpiteiden listaamiseen. Ja tämän ajatuksena on, että tämä on jaettu 3 eri tasoon. Tuonne 1., 2. ja 3. alle voisi muistiinpanoksi itsellänsä kirjoittaa, että mitkä olivat ne strategiset fokusalueet, jotka me päätettiin. Me päätettiin, että näihin asioihin me halutaan panostaa. Ja sitten tuohon voi lähteä tekemään pieniä viivoja alle, esimerkiksi hajottaa tuon pieniin riveihin ja lähteä kirjaamaan niitä konkreettisia toimenpiteitä. Tai ehkä jakaa tuon 3 trackiin jokaisen noista 3 ja lähteä siihen kirjaamaan, että mitä muutoksia meidän pitää tehdä sen osalta, että mitä me myydään, miten me myydään ja miten me toimitaan. Esimerkiksi. Mutta tämähän on vain yksi tämmöinen hyvin yksinkertainen canvas-pohja. Jos te käytätte jotain Trelloa tai Asanaa tai jotain muuta vastaavaa työkalua teidän toimenpiteiden ja kehityshankkeiden ohjaamiseen, jotain Exceliä, niin lähtekää tekemään tämä suoraan sinne. Tehkää tämä samalla formaatilla. Paras olisi tämä tehdä samalla formaatilla, kun tehdään tämmöiset strategiset kehityshankkeet. Tehkää tämä suoraan siihen formaattiin. Mutta tämä ehkä voi antaa sellaisen mahdollisuuden vielä edelleen, kuten mä sanoin, että monen yhtiön kanssa, joiden kanssa tätä on tehty, niin tämä on ollut edelleen vähän semmoista brainstormauksen tasoa vielä. Eli tämä on vielä ollut vähän semmoista, ollaan haettu niitä kaikkia vaihtoehtoja, mitä me voidaan tehdä. Ja sitten sen pohjalta ihan postitteina isolle A1 tulostettuna tämä näin, ja sitten lähdetty lyömään postitteja sinne, että mitä kaikkea täällä voisi olla. Ja sen jälkeen sitten oikeastaan on vasta tullut se taso, jossa voidaan lähteä päättämään, että okei, toi tehdään ja toi tehdään ja toi tehdään, ja ne sitten kirjataan johonkin tämmöiseen projektihallintatyökaluun ja toimenpidelistaan. Niin tämä voi olla ehkä se oikea tapa teille edetä. Mutta oleellista on lähteä pohtimaan näistä eri dimensioista sitä, että mitä konkreettisia toimenpiteitä me voitaisiin tehdä. Ja todennäköisesti niitä tosiaan tulee paljon. Sieltä pitää pystyä priorisoimaan, mikä on realistista, että me voidaan tänä vuonna tehdä. Missä näistä on isoin impakti, mistä kannattaa aloittaa, millä me voidaan saada jotain merkityksellistä aikaan. Ja sitten kun tämä on tehty, niin sitten me saadaan vastuullisuusasiat käyntiin. Tämä mahdollistaa tuossa vielä esimerkkinä tätä vähän esimerkiksi valmiiksi täytettyä tuo pohjaa, mutta tämän jälkeen me pystytään sitten aidosti hyppäämään siihen, että me voidaan lähteä viestimään näistä asioista. Tähän mennessä me ollaan puhuttu ainoastaan siitä, että mitä vastuullisuus meille on, ja nyt siitä, että miten me voitaisiin konkreettisia toimenpiteitä tehdä. Ja koetaan tärkeäksi, että ennen kuin sä lähdet viestimään, niin pitää olla jotain pohjaa sille, mitä sä viestit, että olla jollain lailla oikeasti hahmotettu ja tehdään jotain. Vaikka oltaisiin vielä saatu aikaan, niin se ei haittaa mitään. Me voidaan olla avoimia meidän viestinnässä. Sekin on vastuullista viestintää, että me ollaan avoimia. Kerrotaan, mitä me halutaan saada aikaan, mitä me ollaan suunniteltu tehtäväksi, mutta siitä sinällään lisää ensi kerralla, ei mennä siihen tässä kohtaa sen enempää. Mutta siinä oikeastaan tämän kappaleen